No niin, kerrankin video Suomesta, tältä länsirannikolta. Tulipa mieleen vaan, että tää kuolemankultti, mitä ohjaa maailmaa, niin saa hyvyyden nimessä ihmisiä niin kuin tuhoamaan itse itsensä. Ja lahkonomaisesti yritetään sit saada rekrytoitua tai haalittua mukaan tähän samaan niin kuin uskomukseen. Ja muun muassa hyviä esimerkkejä on just piikit ja koronahysteria, että oli apokalyptinen tunnelma, että nyt kaikki kuolee ja kaikki pitää saada äkkiä piikille. Ja tiedämme jo tässä vaiheessa ja osasimme jo ennustaa, että ne, jotka kärsii eniten loppupelissä ja kuolee, on ne, jotka käy piikille ja saa sitten muuta kuin suolaliuosta. Sama sitten kävi, kun Ukraina lähti haastamaan Venäjää, New World Orderin, CIA:n, Nulandin ja Lindsey Grahamin ja John McCain toimesta. Ja Capitol Hillillä USA:ssahan on ollut mantra koko aikaa, että mieluummin taistellaan Venäjää vastaan niin kuin Ukrainassa kuin kotikentällä. Niinhän siellä kävi ja tämä apokalyptinen tunnelma sitten Suomessa perotti muakin. Ja kyllähän me nähtiin tässä kanssa, että pyrkimyksiä saada niin kuin Suomi-poika ja neito sitten tämän kuolemankultin uhrialttareille. Mutta sama juttu, että kaikki on niin kuin inversio, eli saatanan työtä tässä tehdään, kun kaikki on niin kuin päälailla. Eli tämä uhoaminen ja hyveposeeraus perustuu niin kuin valheisiin ja sitten uskotellaan toinen toiselle, että me ollaan niin kuin hyvällä asialla. Ja mä oon seurannut sitä ilmiötä kanssa USA:ssa, miten korruptoidaan niin kuin lasten mieltä ja tehdään pojista tyttöjä ja tytöistä vaikka mitä ja näin poispäin. Että Bahamettihän niin kuin siinä patsassa on myös semmoinen munaton, tissillinen pukki, mikäli ja aika hyvin niin kuin se symboliikka, mikä siinä satanismissa niin kuin on framilla, niin näkyy kyllä niin kuin ympäri ämpäriä. Ja en mä tiedä. Ei tästä niin kuin silleen niin kuin vielä puhuta, mutta aika selkeä kuvio on. Paletti on ihan sekaisin ja lähestytään sitä aikaa ennen Noan. Ja jokainen rakentakoon sitten oma arkku ja arkki mieluummin. Mut joo, näissä tunnelmissa nautitaan talvikeleistä -12 ja eilen käytiin vähän airsoftaamassa pimeässä. Aloitettiin ilta 6 ja on ihan jännää ja hikistä taas kerran. Nyt tähän aikaan päivästä aurinko rupeaa laskemaan. Se aurinko, mitä nyt jaksoi nousta, että ehkä näkyy jostain pikkasen jotain. Ja huomenna taitaa olla vuoden pimein päivä ja siitä kohti sitten valoa. Jee, moikka!